mun mielestä siinä mennään niin kuin asioiden ytimeen, että jos mietit, että mikä se ikään kuin Suomen tulevaisuus voisi olla, tai missä me voidaan olla kilpailukykyisiä, tai halutaan olla kilpailukykyisiä, niin se pääkysymys on oikeastaan se, että mitä me halutaan, ja onko meillä sitten suoraan sanottuna munaa ja munasarjoja tehdä siitä totta. Ja nyt mä oon itse ollut aistivinani vahvasti sen, että suomalaiset, me halutaan olla ikään kuin tämmöinen luova, innovatiivinen kansa, joka luo sellaista ajattelua, semmoisia suunnitelmia, ehkä ohjelmistoja, järjestelmiä, joita sitten jossakin muissa maissa ikään kuin ei voida, vaikka hekin on siis korkeakoulutettuja ihmisiä. Ja nyt mun mielestä me eletään semmoisessa niin kuin vedenjakajatilanteessa, että me ei voida, meidän ei kannata lähteä odottaa ja miettiä, että voisiko se olla totta. Meidän pitää vaan niin kuin päättää, että hei, me ollaan tämä luova, innovatiivinen kansa. Ja sisältyykö siihen sitten vihaisia lintuja tai innovatiivisia kokoussoftia tai mitä siihen sisältyykään, niin pointti on se, että me vaan niin kuin tehdään sitä totta. Puhumalla sitä aktiivisesti, ylpeästi, rintarottingilla, ei pröystäillen, mutta itse varmasti, niin silloin siitä tulee.